Moikka kaikki! Nyt pelataan Robloxia. Ja mä löysin täältä jostain alhaalta yhden pelin. Niin, jos mä kokeilin sitä peliä, niin näytti ihan hyvältä. Niin, halusin vaan kokeilla. Niin se on täällä ylhäällä. Nikos Next Legacy. Koska mä oon joskus mun vanhalla kertaa kokeillut Nextbotia, mutta tää Nikos en oo. Niin, mä just löysin tän. Niin kokeillaan. Tää vähän pätkii nyt vaan. Se lataa. Niin. Nyt päästiin sisään. Painetaan play. Ai vitsi tää kun tää pätkii. Ja no niin, me mennään peliin. Eiks tuolla mun liikkuu? Noniin. Anna liikkuu. Mitä vitsi? Eiks tuo halua antaa minun liikkua? Ootapas nyt hetki. Niin, kun tää pätkii joo. Ai niin joo. Ai, tää nappulat ei toimi. Mitä vitsi? Mitä vitsi? No niin, nyt tää on toi. Ei mennä vielä. No niin, nyt mennään. Oh! Mitä vitsi, miksi et anna mun pomppaa? Tai haluuks tää antaa mun pomppaa edes tää peli? Tää on nyt vähän vaikeeta, kun tää pätkii. Mutta ootteko tiennyt mun äskeisessä videossa, kun mä pelasin yhtä peliä Robloxissa, niin lagas paljon säännöä. Mitä vitsiä just kävi? Mä en oikein tiedä, mut joo. Noniin. Takas tähän. Ja 10 kertaa, niin ehkä sitten mä lopetan tän videon. Tai mä teen siellä vähän miten mä haluan. En kerkenytkään mennä ohi. Siitä. Oikeesti.
This, go, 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 go. Go, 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 blow, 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 blow. No era den. Tää voi olla 4. Nyt on vyö. No, onks 1? 1 on hyvä. Ja nyt kun on tälleen, ei ehkä sitten mikki pätki. Mut nyt kun on vähän tälleen, no mitä äskenkin, silloin ehkä mikki pätki. Mä en oikein tiedä, onks mä ihan oikeassa, mut joo, mennään. Joo, mut kyllä mä täällä poistaa safe zoneen. Mustakatila on mun kaveri, eli Ilja Games, mut se on vaan venäläinen. Sori, jos ei haittaa, niin joo. Mikä tuolla? Näettekö työ? Jonkun nimi on Jessir. Mutta mä en usko, että se on username, koska Robloxissa pystyy vaihtamaan nicknamea. Mut ei username, se maksaa joku 1000 tai 100. Robloxia en tiedä. Gammerkragas. Ehkä nyt kun tää pätkii, niin pysty tekemään videoa, niin ehkä ensi kerralla sit kun tää pätkii. Niin muistakaa tilaa kanavat ja tykätä tästä videosta. Niin heippa!